Joo, ja me ollaan THL:ssä vastuussa yhdessä näistä lastensuojelun aika laajoista kehittämissisällöistä. Ja lastensuojelun puolella tosiaan kehitetään tätä lastensuojelun systeemistä toimintamallia, monitoimijaista perhetyötä, perhehoitoa, laitoshoitoa ja sitten vielä lastensuojelun valvontaa ja ohjausta. Ja tämä monitoimijainen malli on sitten osa näitä erityispalvelujen integratiivisia toimintamalleja, ja ollaan tietenkin tätäkin asiaa läheltä seurattu. Tämä monitoimijainen arviointimalli on lastensuojelulle tosi tärkeä, mutta mä tosiaan kuulin tästä Marjalta, että täällä on paikalla niin kuin tosi monen alan ammattilaisia, ja se on kyllä niin kuin meidän iso unelma, että tosiaan päästäisiin yhdessä kohti sellaista yhteistä arviointimallia ja semmoista yhteistä arvioinnin toimintakulttuuria. Joo. Mä kerron vielä lyhyesti, ennen kuin jatketaan, niin sellaisesta vähän taustasta, että en tiedä, oletteko seurannut kuinka tiiviisti tätä LAPE-prosessia, mutta tämä LAPEhan niin kuin käynnistyi 2016 vuoden alussa. Silloin tehtiin semmoinen iso hankesuunnitelma, ja sitten kesällä 2016 käynnistyi semmoinen aika laaja erityistason palvelujen työpajaprosessi, jossa tuotettiin 10 tällaista mallinnusraporttia. Ja tosiaan nämä 5 lastensuojelun teemaa oli siellä, ja sitten oli näitä integratiivisia teemoja. Nämä mallinnusryhmien työskentelyn tulokset on julkistettu, ja ne löytyy kaikki tuolta julkarista, ne voi sieltä ihan ilmaiseksi käydä lataamassa. Mutta semmoinen oli tuo viime syksyn työskentely, ja Pia kertoo sitten, että miten me ollaan sen jälkeen viety tätä asiaa eteenpäin. Joo, eli tosiaan tämä tämänpäiväinen yhteiskehittämispäivä on 5. yhteiskehittämispäivä, joka järjestetään. Eli huhtikuusta lähtien on eri alueilla ollut päiviä. Meillä on ollut laitoshoitoon liittyvä sijaishuollon ohjaukseen ja valvontaan, tähän systeemiseen lastensuojelun toimintamalliin ja perhetyöhön liittyviä yhteiskehittämispäiviä. Eli näitä järjestetään eri puolilla maata, aina yhteistyössä sosiaalialan osaamiskeskuksen ja alueellisten toimijoiden ja LAPE, sen alueellisen LAPE-hankkeen tai hankkeiden kanssa. Ja tämä päivien rakenne on aina samanlainen, eli 1 tai mahdollisesti 2 mallinnusta tai tämmöistä työpajaraporttia on aina fokuksessa, ja ne esitellään, jonka jälkeen sitten on kommenttipuheenvuoroja ja sitten sitä työryhmätyöskentelyä. Eli teema vaihtelee, mutta rakenne on suurin piirtein sama. Ja tällä tosiaan nyt samalla myös kokeillaan tämmöistä kansallisesti koordinoitua lastensuojelun kehittämisrakennetta tai kokonaisuutta. Ja THL tosiaan on kaikissa näissä päivissä mukana. Ja kerätään semmoista tietopankkia sinne meidän THL:n sivuille. Eli sinne tulee kaikki esitykset kaikista päivistä ja kaikki nämä tallenteet. Ja ajatus on tosiaan se, että niitä voisi hyödyntää ja käyttää vielä myöhemminkin, eli käykää mielellään sieltä katsomassa, voitte katsoa niitä tallenteita, ja sen lisäksi, että on mahdollista osallistua etänä, niin toivotaan tietysti, että kun jokaisella alueella nyt ainakin tämän vuoden aikana niin pystytään pitämään tämmöinen suurempi päivä vaan yhteen teemaan liittyen, niin kävi sitten niiden muiden teemojen osalta sieltä katsomassa, ja niitä voi käyttää opintopiireihin tai opetuksessa tai ihan oman yhteiskehittämispäivän järjestämiseen. Eli sieltä tosiaan löytyy kaikki materiaalit. Ja tämän vuoden puolella on vielä tulossa, mä tuossa laskin, että 4 päivää Lahdessa on tulossa perhehoitoon liittyvään. Ensi viikolla lokakuun lopussa Seinäjoella myös perhehoitoon liittyvä. Porvoossa on päivä, joka käsittelee perhetyötä ja perhekuntoutusta. Ja sitten vielä joulukuussa käydään Lapissa, ja siellä on systeeminen toimintamalli käsittelyssä. Eli näillä kehitetään eteenpäin näitä mallinnuksia ja syksyn työpajaprosessin tuotoksia. Ja tänään tosiaan fokuksessa on nyt tämä monitoimijainen arviointi, jota Päivi lähtee tarkemmin esittelemään. Joo,
Me ollaan jaettu nyt Pian kanssa tämä esittelyvastuu kahtia, koska tämä mallinnuskin on tietyllä tavalla kaksiosainen. Tämä koostuu arvioinnin hyvistä toimintaperiaatteista ja sitten siitä arvioinnin sisällöllisestä kokonaisuudesta. Ja mä esittelen nyt ensiksi näitä periaatteita ja sitten Pia kertoo siitä sisällöllisestä kokonaisuudesta. Ja ensimmäisenä voisi nostaa esiin tosiaan tämän mallinnuksen tekijät. Eli tässä mallinnusta rakentamassa silloin syksyllä 2016 tosiaan työskenteli syyskuun alusta joulukuun puolen välin saakka tämmöinen tosi monitoimijainen ryhmä, jonka puheenjohtajina oli Hanna Tulensalo, kehittämispäällikkö tuolta Pelastakaa lapset ry:stä ja sitten lastenpsykiatrian professori Kirsti Kumpulainen ja sihteerinä oli Marjatta Kekkonen ja Arja Ahonen ja sitten meillä on täällä paikalla eräs mallinnustyöryhmän osallistunut eli Mareena Heinonen. Hän oli siinä ryhmässä kokemusasiantuntijana ja myös Minna Kallio oli siellä mukana kokemusasiantuntijana ja vielä Monika Velling-Tynkkynenkin oli siellä mukana. Ja tämä mallinnusraportti on tosiaan ladattavissa tällaisesta osoitteesta julkari.fi, tämmöisestä julkaisupalvelusta ja se on tämmöisessä erityis- ja vaativan tason palvelujen työpajaprosessin raportit arviointi tai tämmöisessä raportissa ja siellä osana sitten sitä löydettävissä. No niin, mutta sitten oikeastaan tähän niin kuin mallinnuksen ideoihin. Eli tämä mallinnusryhmä lähti kehittämään tällaista eri toimijoiden yhteiseen käyttöön tarkoitettua viitekehystä lapsen elämäntilanteen ja tuen tarpeiden arviointiin. Ja tavallaan siihen toimintakulttuuriin nähden, mikä meillä on tavallaan pitkään vallinnut, että ikään kuin jokaisessa palvelussa arvioidaan lapsen tilannetta vähän eri näkökulmasta ja ehkä vähän erillään, niin tätä taustaa vasten katsottiin, että olisi tosi tärkeää jotenkin rakentaa semmoista jatkumollisuutta siihen arviointiin. Sillä tavalla, että tavallaan tämmöinen niin kuin arvioinnin viitekehys, se jonka sitten vanhemmat ja lapsetkin siinä arviointitilanteessa kohtaa, pysyisi jotenkin samana. Että se olisi ikään kuin tuttu kartta, jolla operoidaan, eikä ikään kuin se näkökulma sitten olisi aina uusi ja eri tavalla sanotettu. Että totta kai sitä niin kuin variaatiota ja vaihtelua on ja tulee jäämäänkin eri konteksteissa tehtävää arviointiin, mutta että jollain tavalla sitä semmoista yhtenäisyyttäkin siinä. Sitten tämä arviointi- tai mallinnusryhmä ajatteli, että tällainen niin kuin yhteinen malli tai viitekehys voisi toimia tämmöisenä eri ammattilaisten välisenä sopimuksena siitä, että miten sitä yhteistyötä siinä arvioinnin äärellä tehdään. Ja auttaa myös eri toimijoita tunnistamaan oman roolinsa siinä arvioinnissa. Sitten se voisi toimia myös tämmöisenä liittymisen välineenä, että kun on tehty arviointia vaikkapa kouluterveydenhuollossa tai neuvolassa, ja sitten jos sitä jatketaan esimerkiksi lastensuojelussa, niin olisi tavallaan semmoinen ikään kuin alusta, jota kautta sitten se niin kuin muissa konteksteissa tehtävä arviointi ikään kuin voidaan kytkeä siihen, mitä sitten seuraavassa kontekstissa ehkä jatketaan. Tähän liittyy paljon mahdollisuuksia, esimerkiksi se, että tämmöinen yhteinen arviointimalli voitaisiin digitalisoida, ja siitä on mahdollista esimerkiksi lähteä kehittämään tämmöistä myös asiakkaiden oman käyttöön tulevaa itsearvioinnin välinettä. Se ei olisikaan enää vaan ikään kuin ammattilaisten tekemään se arviointi, vaan luotaisiin tavallaan tätä välinettä siten, että asiakkaat voisivat ihan itse, lapset, nuoret ja vanhemmat, arvioida omaa elämäntilannettaan sitten tämmöisen mallin avulla. Sitten tässä Lapessa ja sotessa puhutaan tosi paljon integraatiosta ja tavallaan se on aika vaikeakin käsite. Usein se kytkeytyy rakenteisiin, jotka on vähän jotain hankalasti hahmottuvaa, mutta monissa maissa, joissa ollaan haettu sellaista ikään kuin lapsiperhepalvelujen yhteistä toimintatapaa, niin on lähdetty hakemaan sellaista käsitteellistä integraatiota. Eli yritetty luoda sellaista yhteistä sanastoa ja ikään kuin karttaa sille, että millä sanoilla puhutaan ja miten ymmärretään käsitteitä ja miten niistä voisi tulla yhteisiä. Ja tämmöisen yhteisen mallinnuksen avulla olisi ehkä mahdollista ikään kuin rakentaa sitä yhteistä kieltä eri palveluiden ja toimijoiden ammattilaisten välillä ja myös yhteistä kieltä lasten ja perheiden kanssa. No, tässä on vielä noita arvioinnin kehittämistarpeita, jotka ovat olleet tämän mallinnuksen lähtökohtana. Nämä varmaan teille sillä tavalla tuttujakin, mutta tässä nyt vielä sitten listana. Kokonaisvaltaisen tiedon rakentaminen ja sellaisen ehyen tuen tarjoaminen oikea-aikaisesti. Ja jatkumollisuus tosi tärkeä.
Sitten lyhyesti tästä arvioinnista sellaisena niin kuin ikään kuin ilmiönä. Niin arviointi on kauhean kontekstuaalista toimintaa, siihen vaikuttaa tosi monenlaiset asiat. Sitä tehdään erilaisissa ympäristöissä, kuten me tiedetään, tässä on nyt vaan ikään kuin mainittu muutamia sellaisia ympäristöjä, joihin tämä arviointi ehkä nyt jo sijoittuu ja sitten jatkossakin sijoittuu. Ja tässä mallinnuksessa on niin kuin tuotu esiin sitä, että nytkin tavallaan asiakkaat kulkee sellaisia palvelupolkuja pitkin, jossa hän niin kuin asiakkuuden eri vaiheessa monta kertaa siinä ikään kuin arvioinnin äärellä. Et on tavallaan sitä palvelutarpeen arviointia ihan siellä asiakkuuden alkuvaiheessa ja sitten on näitä asiakas- ja hoitosuunnitelmiin liittyviä arviointitilanteita ja lastensuojelussa huostaanottoon sijoituksiin liittyviä arviointitilanteita sekä sijoituksen alkaessa, kestäessä että sitten päättyessä ja niin edelleen. Ja tosiaan vielä tosiaan se, että asiakkaille olisi varmasti helpompaa, jos jotenkin sitten sitä perheen tilanteen kehittymistä ja lapsen hyvinvoinnin kehittymistä voitaisiin jotenkin katsoa samalla tavalla sitten sen matkan edetessä. No vielä näitä kontekstitekijöitä, jotka vaikuttaa arviointiin, niin tosiaan tällaiset viralliset ja myös epäviralliset tavoitteet. Voi olla, että joku organisaatio ikään kuin lausuu ääneen jotain siitä arvioinnista, ja sitten kuitenkin voi olla, että työyhteisöissä ja organisaatioissa rakentuu myös semmoisia epävirallisia arviointisääntöjä. Ja näitä on esimerkiksi kansainvälisessä tutkimuksessa tosi paljon jo pystytty paikantamaan, että rakentuu esimerkiksi tällaisia työyhteisöllisiä nyrkkisääntöjä, joiden varassa mennään, kun on kiire ja tällaisia asioita. Siihen vaikuttaa tosi paljon tietysti se niin kun arviointi ja ylipäätään asiakkaiden kohtaamiseen käytettävissä oleva aika, että minkälaiseksi se prosessi muodostuu. Työntekijöiden tieto ja osaaminen, erityisesti vuorovaikutusosaaminen vaikuttaa tosi paljon siihen. Ja sitten tällaiset ammattilaiset ja asiakkaiden väliset roolit ja valtasuhteet. Ja lainsäädäntö, niihin liittyvät aikarajat. Ja muut tällaiset organisaatioiden arviointi- ja asiakastyötä koskevat linjaukset. Että sillä tavalla arvioinnin laatu ei ole koskaan ikään kuin pelkästään yhden yksittäisen työntekijän ikään kuin osaamisen varassa, vaan siihen vaikuttaa tosi paljon se konteksti ja ne reunaehdot, joita se ympäristö ja organisaatiot näihin arvioinnille asettaa. No, me tiedetään kaikki, että arviointia ohjaa useampi laki. Ja sinne sisältyy näihin nykylakeihin velvoitteita viranomaisten yhteistyölle ja yhteistoiminnalle. Et siihen yhteistoimintaan kyllä lainsäädäntö hyvin ohjaa. Ja en tiedä, oletteko huomanneet, mutta nyt on sitten saatu julkaistettua tällainen pitkään valmisteilla ollut luottamusta opas- ja verkkokoulutuskokonaisuus, joka tosi hyvin jotenkin perehdyttää sellaisiin hyvän ja toimivan yhteistoiminnan pelisääntöihin ja myös siihen lainsäädäntöön. Ja se on kyllä tosi hyvää taustamateriaalia myös siinä, kun lähdetään tavallaan tätä yhteistoiminnallista arviointia kehittämään. Tuossa on vaan nopeasti listattuna näitä lakeja ja pykäliä, jotka tähän yhteistoimintaan velvoittaa. Ja tosiaan lastensuojeluslaissakin löytyy niin kuin useita kohtia, joissa sitten se arviointi on niin kuin tärkeä elementti. No nyt mä näköjään vähän toistan itseäni, mutta tosiaan niin tässä mallinnusraportissa jatkumollisuus on nähty tosi keskeisenä semmoisena niin kuin ikään kuin asiakkaiden näkökulmasta tämmöisenä arvioinnin laatutekijänä. Eli olisi tosi ihanteellista, jos se arviointi jäsentyisi tällaiseksi yhtenäiseksi tarpeen mukaan täydentyväksi jatkumolliseksi prosessiksi, jossa se tieto siirtyy, täydentyy ja syventyy sen asiakkuuden edetessä sen sijaan, että perheet joutuu kertomaan tarinansa sitten aina uudestaan uusille työntekijöille. Tässä on vielä kuvattu tällä tavalla ehkä sinne asiakkuuden alkuvaiheeseen liittyvää sitä ikään kuin arvioinnin jatkumollisuutta. Että olisi hyvä, että tässä asiakkuuden alussa ja suunnittelun palveluiden ja tuen suunnittelun vaiheessa ja myös asiakkuuden edetessä se sama tavallaan viitekehys sitten olisi siellä ikään kuin semmoisena peilauspintana sille, että minkälainen tilanne on, mitä tavoitellaan, mitä tukea olisi tärkeää antaa ja miten se tuen antaminen sitten on vahvistanut sitä lapsen ja perheen hyvinvointia. Lastensuojelun suunnalta vähän tätä edeltävää arvioinnin kehittämistyötä tässä kokosin tälle dialle. Edellisen ison tämmöisen kansallisen lastensuojelun kehittämishankkeen, lasketut hankkeen aikana
yritettiin jäsentää sekä tällaisen Suomessa tehdyn kehittämistiedon pohjalta että suomalaisia kansainvälisen lastensuojelututkimuksen pohjalta sellaisia laadukkaan arvioinnin elementtejä lastensuojelussa. Ja tällaisia me sitten paikannettiin siinä prosessissa. Siinä oli muun muassa Lasse-hanke meidän kanssa yhteistyössä. Tällaisia me sitten sieltä siivilöitiin esiin. Eli laadukkaan arvioinnin elementteinä lastensuojelussa näyttäytyy tämmöinen lapsikeskeinen yhteistyöhön perustuva työskentelyote ja siellä sitten vielä tällaisia ikään kuin alaulottuvuuksia, joista hyvin keskeisenä tämmöinen luottamusta rakentava yhteinen arviointiprosessi ja sitä yhteistä arviointia tukevat työmenetelmät. Ja tosiaan lastensuojelussa on tosi tärkeää rakentaa sitä kokonaisvaltaista arviointia ja monitoimijaisuus on sen kokonaisvaltaisen tiedon rakentumisen kannalta tosi tärkeää. Tiedon rakentamisen laatu on myös oleellista hyvässä arvioinnissa, eli jotenkin se arviointiteemojen määrittely lapsikeskeisesti. Että tavallaan ei ikään kuin unohdettaisi, kun niitä monenlaisia ulottuvuuksia siinä lapsi- ja perheen elämäntilanteessa jotenkin otetaan tarkasteltavaksi, niin jotenkin lähtee siihen niin kuin lapsi edelle ja lapsen kokemukset tarpeet edellä. Osallistava, avoin ja lapsikeskeinen dokumentointi myös paikannettiin laatutekijäksi. Ja sitten ehkä kolmantena tähän ikään kuin kontekstiin liittyvät ilman sitä organisaation sitoutumista siihen laadukkaaseen arviointiin. Yksittäisen työntekijän on joskus tosi haasteellista tehdä sitä arviointia hyvin. Että se tarvii sen myös organisaation tuen ja tavallaan sen riittävän ajan ja tilan sille arvioinnille. No sitten lähdetään näihin ihan tähän monitoimijaisen arvioinnin mallinnuksen esittelyyn ja näihin periaatteisiin. Ja tämä mallinnusryhmä listasi tällaisia periaatteita. Lapsen oikeudet, kokonaisvaltaisuus, lapsikeskeisyys ja perhelähtöisyys, suhdeperustaisuus ja dialogisuus ja sitten tämmöinen tuen ja vaikutusten arviointi. Ja mä tosiaan kerron nyt näistä asioista ja sitten Pia kertoo tuosta sisällöllisestä kokonaisuudesta. Suvi-Anne Hakalehto, lapsioikeuden professori Itä-Suomen yliopistosta, piti aika hyvän esityksen lasten oikeuksista, lapsen oikeuksista tuolla LAPE-päivillä. Ja mä oon nyt vähän tässä lainannut Suvi-Anne Hakalehdon ikään kuin sitä jäsennystä lapsen oikeuksista. Ja ne on tavallaan tässä monitoimijaisessa arvioinnissa semmoinen tosi tärkeä yhteinen arvoperuste ja ohjenuora. Eli lapsi on oikeuksien haltija ja toteuttaja, ja arviointi voi hyvin onnistuessaan olla tällainen lapsen oikeuksien toteuttamisen väline. Lapsi on myös suojelun kohde, ja hänellä on oikeus erityiseen suojeluun ja huolenpitoon ja suojaan kaikilta riskeiltä, huonolta kohtelulta, ja tämä on tietysti arvioinnissa myös tosi tärkeä näkökulma. Ja kolmas tärkeä näkökulma lapsen oikeuksista tähän arviointiin on se, että lapsi on aktiivinen osallistuja, hänellä on oikeus mielipiteen ilmaisemiseen ja kuulluksi tulemiseen ja näkemyksen huomioon ottamiseen, oikeus saada tietoa, mutta lapsella on myös oikeus olla osallistumatta. Tässä on esimerkki yhden maan jäsennyksestä, eli tuolla Skotlannissa on luotu sellainen kansallinen yhteinen toimintamalli, Getting it right for every child, ja he on tavallaan osaksi semmoista niin kuin moniammatillista yhteistä työkalupakkia kehittäneet tällaisen lapsen oikeuksiin ja tällaiseen hyvinvointitietoon perustuvan lapsen hyvinvointiympyrän, jossa he on niin kuin visualisoineet sitä, että mistä kaikista oikeuksista se lapsen tavallaan hyvinvointikin koostuu, ja he on sitä visualisoineet näin. Tämä on tosi nyt mun suomentama tämmöinen minun suomentama versio tästä, mutta se löytyy myös sieltä Skotlannin hallituksen sivuilta sit ihan alkuperäisenä. No sitten toinen periaate on tämä kokonaisvaltaisuus. Tämä mallinnustyöryhmä on lähtenyt ajatuksessaan siitä, että arvioinnin pohjaksi tarvitaan tämmöinen holistinen ihmisnäkemys. Et jotenkin kun lasta ja hänen perhettään ja tilannettaan katsellaan, niin ei ole jotenkin perusteltua katsoa lasta vain oppilaana tai lasta vain potilaana tai lasta vain lastensuojeluasiakkaana, vaan jotenkin lasta ihmisenä ja kokonaisvaltaisesti. Ja pohjana on tällainen ajatus siitä hyvinvoinnin rakentumisesta tällaisena dynaamisena, moniulotteisena kokonaisuutena, jossa sitten nämä
eri ulottuvuudet vaikuttaa toisiinsa tietenkin. Ja näitä on tässä nyt ehkä jo tullut esiinkin, mutta tosiaan tavoitteena on, että tätä lapsen tilannetta arvioidaan riittävän monipuolisesti mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, eikä vasta sitten, kun ikään kuin ongelmia on alkanut jo esiintyä. Et jotenkin riittävän varhain katsottaisiin riittävän monipuolisesti, mutta ei tietenkään niin kuin liian jotenkin kuormittavalla tavalla tai liian laajasti. Tässä on vielä tähän niin kuin kokonaisvaltaiseen tiedon tuottamiseen liittyen jotenkin haluttu vielä nostaa ja ikään kuin vähän vääntää rautalangastakin sitä, että arvioinnissa ei riitä, että operoidaan vain ammattilaisten tiedolla, vaan niitä tiedon tosi tärkeitä elementtejä on tietenkin myös se lapsen ja vanhempien tietoja. Ja voi olla, että tämä tuntuu itsestään selvältä, mutta kuitenkin on niin kuin voitu tunnistaa tällaisista ammatillisista käytännöistä aika paljon sellaisia niin kuin tiedollisia valtasuhteita ja tiedon hierarkioita, joissa niin kuin lapsen tieto tai vanhemman tieto kuitenkin marginalisoituu tai saa vähän pienemmän painoarvon kuin sit se ammattilaisten tieto. Ja sillä tavalla on tosi tärkeää niin kuin miettiä näitä ikään kuin tiedon tuottajia ja myös näiden tiedonlajien välisiä valtasuhteita ja ikään kuin herkistyä sille. No, tässä on sitten sama asia kuvattu edelleen. Jotkut tutkijat puhuvat jo tällaisesta lapsijohtoisesta arvioinnista ja ajatuksena siinä on se, että lapsi ja perhe ei suinkaan ole tuolla ikään kuin arvioinnissa siellä ympyrän keskellä arvioinnin kohteena, vaan arvioinnin kohteena on se lapsen elämäntilanne, hoidon, tuen ja huolenpidon tarpeet ja sitten lapsi ja vanhemmat on yhdessä muiden toimijoiden kanssa ikään kuin siellä ringissä tarkastelemassa sitä elämäntilannetta. Että se asetelma ei pitäisi olla sellainen. Lapsi keskiössä ei tarkoita sitä, että hän on ikään kuin siellä katseiden kohteena ympäröitynä ammattilaisten piirittämänä, vaan että hän on siellä ammattilaisten kanssa katsomassa sitä omaa elämäntilannetta ja myös vanhempien ja läheisten kanssa. No, tässä on sitten vielä Tiinalta edelleen liittyy tähän ikään kuin monitoimijaiseen tiedon tuottamiseen, että jotenkin millä tavalla siitä arvioinnin prosessista voi tulla oikeasti sellainen yhteinen ja sellainen ikään kuin sitoumusta ja luottamusta lisäävä ja vahvistava. Ja sitten Tiina on eritellyt tässä kuviossaan sitä, että minkälaisia lähtökohtia sellaiselle luottamusta rakentavalle yhteisen tiedon tuottamisen prosessille on olemassa, on löytynyt ihan tutkimuksen perusteella. No, sitten mennään tähän seuraavaan periaatteeseen, eli lapsikeskeisyyteen ja perhelähtöisyyteen. Lapsikeskeisyydestä on puhuttu tosi paljon meillä ainakin lastensuojelussa koko 2000-luku, ja tavallaan sille alkaa olla jo niin kuin sellainen laaja hyväksyntä, että lapsikeskeisyys on tosi tärkeä laatuelementti lastensuojelussa. Ja sitten siitä huolimatta me lastensuojeluihmiset voidaan varmaan jokainen tunnistaa, että kyllä siinä lapsen ikään kuin keskiön ottamisessa ja mukaan ottamisessa on edelleen käytännössä aika paljon vaihteluakin. Ja tavallaan nämä lastensuojelun aikamoiset työolosuhteet, joissa paikotellen on tosi isot asiakasmäärät ja kiire, niin tietenkin vaikuttaa siihen, että miten sitten ehditään ja ikään kuin saadaan tilaa sille, että se lapsi voidaan lapsen ehdoilla ottaa mukaan tuottamaan tietoa omasta tilanteestaan. Mutta tässä mallinnuksessa pidetään tätä asiaa niin kuin hyvin vahvasti keskiössä. Ja tässä mallinnusraportissa on sitten myös eritelty sitä, että mitä se lapsikeskeisyys tarkoittaa. Eli tosiaan sitä, että lapsi on aktiivisena toimijana siinä tiedon tuottamisessa, sen tulkinnassa ja myös niiden ratkaisujen etsimisessä, kun sitten sen tiedon pohjalta mietitään, että mikä olisi hyvää tukea. Lapsen tietokokemukset, ajatukset, toiveet tavallaan sellaisena arvioinnin ohittamattomana ytimenä. Sitten ihan lapsen fyysinen kohtaaminen, kasvokkain oleminen ja jotenkin tiedon kokoaminen lapsesta ja lapsen kanssa. Ja sitten tiedon reflektointi lapsen kanssa. Sä kerroit, että sulle on tapahtunut tällaista, mitä sä ajattelet siitä tai miltä se susta tuntui ja niin edelleen. Ja arvioinnin tulee lapsikeskeisessä ajattelussa aina vahvistaa lapsen kokemusta turvallisuudesta, luottamuksesta ja kunnioituksesta. Eli Jone
arviointitilanteet pitäisi toteuttaa sillä tavalla, että nämä toteutuu. Ja lapsikeskeisyyttä on myös se, että näiden arviointiin liittyvien työmenetelmien ja kokous- ja neuvottelutilanteiden, että niitä muotoillaan sellaiseksi, ne ottaa lapsia huomioon. Perhelähtöisyys tarkoittaa sitten sitä, että vanhemmat myös osallistuvat lapsen ja oman perheen tilanteen arviointiin ja tavoitteiden määrittelyyn ja tuen ja palveluiden suunnitteluun ja toteutukseen. Tässä on vielä tällaisena arviointikukkasena koottuna näitä lapsikeskeisyyden eri ulottuvuuksia, mitä tuossa äsken jo tuli lueteltua. No sitten tullaan tosi tärkeäseen tämmöiseen arvioinnin periaatteeseen, eli tähän suhdeperustaisuuteen ja dialogisuuteen. Ja meillä on Suomessa pitkään puhuttu varhaisesta tunnistamisesta ja jossain vaiheessa puhuttiin varhaisesta puuttumisestakin ja käytettiin tällaisia käsitteitä, mutta tässä mallinnusraportissa on nyt jotenkin otettu lähtökohdaksi, että lähtökohtana pitäisi olla tämmöinen myönteinen tunnistaminen. Tunnistetaan ihmiset sellaisina kuin he itsekin kokee olevansa ja tunnistetaan heidän elämästään niitä voimavaroja ja kaikkea sitä niin kuin arjessa kantavaa ja hyvää, ja joka kannattelee heitä ja heidän identiteettiään ja niin edelleen. Eli tässä on näitä suhdeperustaiseen suuteen liittyviä periaatteita. No sitten voitaisiin mennä vähän siihen, että mitä tämä suhdeperustaisuus ja dialogisuus tarkoittaa tällaisina niin kuin monitoimiaisina kohtaamistilanteina. Ja nämä tiedot oikeastaan ei ole nyt ihan sieltä mallinnusraportista, vaan tällaisesta Widmark ja kumppaneiden tutkimuksesta, jossa on tarkasteltu sitä, että miten tällaisessa mielenterveyspalvelujen kontekstissa olevat vanhemmat kokee ammattilaisten yhteistyön, että miten auttavana he sen kokevat. Ja tällaisia asioita siellä on niin kuin vanhemmat nostaneet esiin, että vanhemmille on tosi tärkeää, että tapaamisissa on selkeä rakenne ja ennustettavuutta, ettei tarvitse mennä sellaiseen niin kuin ammattilaisten monitoimijaisen tapaamiseen tietämättä, mitä siellä tulee tapahtumaan, tai tietämättä, että nostaako siellä joku esiin jotain ihan yllättävää ja niin edelleen. Eli jotenkin se ennustettavuus on tosi tärkeää, ja myös se, että se tapaaminen etenee selkeästi. Ja näissä monitoimijaisissa tilanteissa vanhemmille on tosi tärkeää se, että siellä on aina mukana vähintään yksi luotettu työntekijä, sellainen, jonka asiakas kokee olevan sitoutunut auttamaan ja johon asiakas voi itse luottaa. Ja vuorovaikutuksen laatu näissä tilanteissa on vanhemmille tosi tärkeää, ja tuohon on listattu sit sellaisia vanhempien esiin nostamia tärkeitä asioita. Ja siellä tutkimuksessa jotenkin todetaan sitä, että jos se monitoimijaisen verkoston vuorovaikutus on tämän suuntaista, niin lapset ja perheet voi kokea ne tapaamiset jo sellaisena kannattelevana ympäristönä. Mutta nämä tapaamiset on tosi voimakkaita, ja jos nämä laatutekijät ei toteudu, niin sitten ne voi olla myös toiseen suuntaan tosi vahvoja kokemuksia ja sellaisia ihan jotain päinvastaista. Tässä on sellainen jäsennys tästä vielä, että miten tavallaan tämmöinen niin kuin yksilöasiakassuhteessa oleva laatu ikään kuin on yhteydessä sitten, tai miten niiden pitäisi liittyä toisiinsa. Eli se hyvä monitoimijainen yhteistyö rakentuu siitä, että ammattilaisella on ensin tosi hyvä ja luottamuksellinen suhde siihen omaan asiakkaaseensa. Ja sitten hän sen luottamuksen pohjalta voi ikään kuin miettiä yhdessä asiakkaiden kanssa, että keitä muita tähän pitäisi kutsua mukaan. Ja sitten lähtee ikään kuin asiakkaasta käsin määrittelemään yhdessä sitten sitä yhteistoiminnan tavoitteita, rooleja ja periaatteita. Ja sitten tämä tähtikuvio, joka siellä on nyt näkyy tolleen himmeenä, niin se oikeastaan viittaa nyt siihen, mihin kohta siirrytään, eli tavallaan siihen, että näiden niin kuin hyvien yhteistoiminnan periaatteiden niin ikään kuin tueksi voidaan sitten tuoda tavallaan tämä yhteisesti määritelty sisällöllinen kokonaisuus. Kohta teille varmaan tämä tähtikuviologiikkakin avautuu paremmin, kun päästään sinne asti. Mutta vielä periaatteena on sitten myös se, että asiakkailla pitää olla ihan aito mahdollisuus
tällaisessa jatkumollisessa asiakkuuden eri vaiheisiin sijoittuvassa arvioinnissa antaa palautetta siitä, miten siinä arvioinnissa onnistuttiin ja miten se tuki ja tarjotut palvelut on oikeasti auttaneet vai onko ne jopa kuormittaneet lisää ja niin edelleen. Eli se, siitä pitäisi tulla ihan sellaista jotenkin vettä ja leipää tästä niin kuin asiakkaiden palveluihin päin suuntautuvasta arvioinnista myös. Mutta tästäpä sitten Pia jatkaa tällä arvioinnin niin kuin sisällöllisellä kokonaisuudella. Joo, eli siirrytään tosiaan sitten näihin arvioinnin kohteisiin, eli tähän sisältöön, että mitä tässä sitten nyt monitoimijaisesti arvioidaan. Ja mä tainan siirtyä nyt tähän kuvaan suoraan. Eli tämä perheen kokonaistilanteen muodostaminen, niin sehän on meidän palvelujärjestelmän yhteinen haaste, ja tämä viitekehys on nyt yksi keino, yksi apuväline siihen, että saataisiin eri ammattilaisten, perheen ja lapsen tieto yhdistettyä samaan kuvaan. Eli lastensuojelun, perusterveydenhuollon, erikoissairaanhoidon, varhaiskasvatuksen, perusopetuksen ja varmasti vielä muita aloja, jotka jäi mainitsematta. Ja taidan aloittaa tästä, eli Päivi jo puhui tästä jonkin verran, eli meillä on kolmea eri tiedon lajia tai kolmenlaista tietoa, eli meillä on lapsen kokemustieto, vanhempien tieto ja ammattilaisten tieto, joka on nostettu tähän keskiöön. Ja tärkeä huomio on vielä se, että tämä ammattilaisten tieto, niin sehän ei ole yhtä tiedonlajia, vaan siihen sisältyy montaa erilaista ammattilaisten tietoa, monen eri alan ja viitekehyksen tietoa. Eli nämä kaikki on tärkeää ottaa huomioon. Ja Päivi viittasi siihen, että on olemassa hierarkioita näiden eri tiedonlajien osalta, ja näin on varmasti myös ammattilaisten tiedon osalta, että pitäisi löytää semmoinen yhteinen viitekehys, johon kaikki pääsee liittymään samalla tavalla. Ja sitten tämä lapsen kokemustieto, joka nyt lapsikeskeisyyden nimissä on nostettu tähän ihan keskiöön, niin tämä perustuu Fattoren lapsen hyvinvoinnin malliin, jossa on nostettu ne asiat, jotka lasten ja nuorten näkökulmasta, omasta näkökulmastaan, on niitä kaikkein tärkeimpiä osa-alueita. Eli tämä turvallisuus ja ihmissuhteet, eli selvitään sitä, että minkälainen lapsen kokemus turvallisista ihmissuhteista, turvallisesta ympäristöstä on. Sitten tämä minäkuva, eli minkälainen käsitys lapsella on itsestään. Ja sitten kolmantena tämmöinen toimijuus ja toimintakyky. Eli minkälainen se arki on, minkälaiset toimintamahdollisuudet, minkälainen se lapsen toimijuus siinä on. Ja tosiaan kaikissa ympäristöissä, eli perheessä, päiväkodissa, koulussa, vapaa-ajalla, jos on kyse sijoitetusta lapsesta, niin laitoksessa, perhehoidossa. Ja nämä on niitä asioita, joissa lasta tietysti erityisesti kuullaan, mutta toki lapsella on näkemyksiä ja kokemuksia myös näistä muista ulottuvuuksista, jotka sitten tulee tässä kohtaa. Eli tämän mallin taustalla on tosiaan aikaisempia malleja, eli esimerkiksi tämä Common Assessment Framework, eli CAF, ja BBIC, joka on Ruotsissa käytössä, eli Barnets Behov i Centrum-malli, ja sieltä on näitä ulottuvuuksia nostettu, ja niitä on vähän täydennetty sitten siinä työskentelyn aikana. Mutta se, mikä tässä on tosiaan uutta, oli se, että sinne on nostettu tämä edellinen, eli tämä lapsen kokemustieto niin vahvasti keskiöön. Eli tässä nämä kolme,
kolme osa teemaa, joita tarkastellaan, niin on lapsen terveys, kasvu ja kehitys. Ja tähän tosiaan liittyy sekä fyysinen että psyykkinen terveys, sosiaaliset taidot, sosiaalinen toimintakyky, iän mukainen taidollinen ja tiedollinen kehitys, lapsen on omat vahvuudet. Sitten tässä on tuolla oikealla vanhempana toimiminen ja lapsen ja suhde lapseen, eli tosiaan vanhemmuutta arvioidaan, vanhemmuuden vahvuudet, huolenpidon laatu, turvallisuudesta huolehtiminen, vanhemman kyky tukea lasta taidoissa ja toiminnassa ja ymmärtää lapsen näkökulmaa. Myös tunnesuhde kuuluu tähän, se vuorovaikutuksen laatu lapsen ja vanhemman välillä. Ja sitten tosiaan myös kasvatuksellisia asioita, eli kyky asettaa asianmukaisia rajoja lapselle tai nuorelle. Ja vanhemman oma toiminta, pystyykö hän olemaan ennustettava ja onko siinä toiminnassa semmoista pysyvyyttä. Ja sitten tuolla alhaalla on vielä sosiaalinen hyvinvointi, eli siinä on mukana perhe- ja ympäristötekijät. Siihen liittyy tosiaan perheen ja muiden lapsen läheisten terveys, toimeentulo, asuminen, asuinympäristö, sosiaalinen ympäristö, kaikki palvelut, jotka on perheen ympärillä, mahdollinen päihteiden käyttö tai väkivalta. Mä siirryn tästä tähän. Eli tässä on tosiaan nyt kaikki nämä ulottuvuudet koottu. Eli ajatus on tosiaan, että hyvinvointi koostuu näistä kaikista eri osa-alueista. Ja jotta me saadaan kokonaiskuva tästä, niin on tärkeää, että kaikki nämä tiedonlajit on tässä mukana. Eli kaikki osapuolet on otettu mukaan tähän tiedon tuotantoon. Ja tämä viitekehys on nyt ajateltu semmoisena mallina tai kuvana, johon pystyttäisiin liittymään, johon eri ammattilaiset pystyisivät liittymään, myös perhe itse, lapsi, nuori pystyisi tähän liittymään. Eli tämmöisenä kuvana, niin kun me kaikki tullaan tähän arviointiasiaan, riippuen siitä, että mikä on se meidän rooli ja ammattitausta, niin tullaan vähän eri kohdista sisään, ja se on oikeastaan tämän vahvuus. Eli joku ammattilainen varmaan heti huomaa, että hän tuleekin enemmän täältä kulmasta ja joku toinen tuolta. Ja ajatus ei tosiaan ole se, että tehtäisiin semmoinen monitoiminen arviointi, jolloin saataisiin kaikki nämä kerralla kartoitettua. Ei ollenkaan, vaan juuri niin, että tätä voi täydentää, täältä tunnistaa sen tiedon, sen osa-alueen tiedon, mikä jo on olemassa, on ehkä tehty varhaisessa vaiheessa kartoitettu, ja sitten ne kaikki lisätään tähän, jotta tämä kuva tulisi täydellisemmäksi, sitten päästään syventymään eri osa-alueisiin, ja tosiaan kun lapsi, nuori, perhe on meidän palvelujärjestelmässä asiakkaana ja saattaa liikkua siellä eri tasoilla, eli sieltä varhaiskasvatuksesta ja neuvolasta sitten mahdollisesti jossain vaiheessa tarvitsee jotain erityistason palveluita, niin pystyttäisiin hyödyntämään se arviointi ja kartus, joka jo on tehty, eli kaikki kerättäisiin tähän samaan viitekehykseen. Ja tosiaan kun tätä totesin, että tämä perustuu aikaisempiin arviointimalleihin, ja sitten jos tätä esimerkiksi vertaa terveydenhuollon laajoihin terveystarkastuksiin, joita tehdään neuvolassa ja koulussa, niin nämä on hyvin samankaltaisia. Mä keräsin tähän, että siinä on lapsen, vanhemman ja sisarusten hyvinvointi, joka on mukana myös täällä. Siinä on perheen sisäisen vuorovaikutuksen ja rakenteen kartoitusta ja perheen elinoloja ja verkoston kartoittamista. Eli hyvin samantapaisia
teemoja. Ja ajatus onkin se, että päästäisiin yhteensovittamaan jo näitä hyviä käytäntöjä, olemassa olevia sekä palveluiden sisällä että sitten tämmöistä monialasta tai monitoimijaista arviointien käytäntöä. Ja yhdessä hakemaan semmoinen kuva, ehkä vielä työstämään tätä eteenpäin, miettimään näitä sanoja sillä, että jokainen tunnistaisi sen oman ammattialansa täältä. Kuitenkaan sitten unohtamatta sitä lasta siellä keskiössä. Eli nyt tosiaan tänäänkin on tarkoitus tästä yhdessä keskustella ja tarkastella, pohtia, vaatiiko tämä täydennystä, onko tämä semmoinen, että me tunnistamme itsemme täältä, onko tässä kaikki ne tärkeät asiat mukana, ja onko tämä semmoinen, että se soveltuu kaikkiin niihin erilaisiin ympäristöihin, jossa tätä voisi soveltaa ja käyttää. Ja kuten Päivi tuossa omassa puheenvuorossa totesikin, niin arviointihan on semmoinen jatkuva prosessi eri palveluissa, eli lapsen ja nuoren ja perheen tilanteen kuljettaminen siinä mukana. Ja tärkeää on aina itsekin pitää mielessä se, että arviointi ei ole se itse tarkoitus, vaan sillä, että tehdään arviointi, niin varmistetaan tosiaan se oikea apu, tuki, hoito oikea-aikaisesti ja pysytään kärryillä siinä, että missä siinä perheessä mennään ja sen lapsen hyvinvoinnin osalta, eli seurataan myös niiden palveluiden toimivuutta ja sopivuutta. Ja toinen asia, mikä myös tuli tuossa Päivin puheissa aikaisemmin osittain, eli meillä on paljon monitoimijaisen arvioinnin käytäntöjä, meillä on kehitteillä uusia, mutta myöskään se monitoimijaisuus semmoisena laajana käsitteenä, että siinä pitäisi olla hyvin monta toimijaa, niin sekään ei ole aina tarkoituksenmukaista. Että se monitoimijaisuus voi olla hyvin kevyttä ja se voi olla tosiaan yhden ammattilaisen ja lapsen tai perheen yhdessä tekemä arvio tai tilannekartoitus tai sitten useamman, mutta ne kaikki saadaan sitten yhdistettyä tähän. Että sitten tietysti kun tullaan sinne erityis- ja vaativan tason palvelujärjestelmään, niin useammin sitten tarvitaan monitoimijaisempaa ja useampia toimijoita mukaan siihen. Mutta haluan korostaa sitä, että ei ole tarkoitus kerätä suurta joukkoa ammattilaisia arvioimaan kaikkia näitä ulottuvuuksia samanaikaisesti, vaan päinvastoin tuoda niitä paloja sinne ja täydentää sitä kuvaa. Ja nämä on nyt vielä aika yleisellä tasolla nämä sisällöt, ja on paljon menetelmiä jo olemassa. Ajatus ja tarkoitus tässä olisi, että näiden taakse ja näihin kerättäisiin niitä erilaisia hyviä käytäntöjä, menetelmiä, mitä jo on, kehitetään uusia ja saataisiin tämä esimerkiksi sähköisenä versiona niin, että täältä saisi sitten aina klikattua auki niitä asioita. Eli tämä tämmöisenä lyhyenä esittelynä tästä sisällöllisestä kokonaisuudesta. Haluatko sä vielä lisätä tähän jotain? No, en ehkä tähän, että jos mä sitten vielä, et tietysti tämä arviointi on tietenkin väline vaan siihen, että lapsi ja perhe saa oikeanlaista tukea ja apua. Ja, tässä on vähän tämmöinen mainosmeininki lopuksi. Me ollaan järjestämässä nyt marraskuun viimeinen päivä ja joulukuun ensimmäinen päivä maksuttomat monitieteiset lastensuojelun tutkimuspäivät otsikolla Mitä mieltä? Ja siellä tutkitaan erityisesti sosiaalihuollon tai lastensuojelun ja lastenpsykiatrian, nuorisopsykiatrian välisiä ikään kuin tällaisia ajattelutavan eroja ja yhdyspintoja. Ja me ollaan saatu sitten sinne Päiville tämmöinen William Madsen, semmoinen USA:sta tuleva perheterapeutti. Ja hän on jotenkin hirveän taitavasti osannut yhdistellä
asioita sillä tavalla, että on löytynyt työskentelytapoja, jotka sopii jotenkin eri ammattilaisten ja hyvin erilaisista lähtökohdista tulevien ammattilaisten yhteiskäyttöön. Ja hänellä on tämmöinen yhteistoiminnallisen auttamisen kartta, tämmöinen innovaatio. Ja siinä on jotenkin se ajatus, että sitten kun tätä arviointitietoa on nyt kerätty noin riittävän monialaisesti, kuten tuossa Pia äsken esitteli, niin sen jälkeen tietysti on tärkeää siirtyä sen kysymiseen, että no mitäs nyt sitten, mitäs me tällä kaikella tiedolla tehdään. Ja tavallaan tämä William Madsenin yhteistoiminnallisen auttamisen kartta lähtee siitä, että lapselta ja perheeltä kysytään siinä palveluiden suunnitteluvaiheessa, että mitä te ajattelette, että mistä kaikesta teidän perheen hyvä tulevaisuus voisi koostua. Ja sitten lähdetään miettimään, että miten siihen voisi päästä. Yhdessä tarkastellaan esteitä ja sitä, miten niitä esteitä voisi purkaa, ja sitten tehdään yhdessä sitä suunnitelmaa, että miten päästään kohti sitä hyvää tulevaisuutta. Ja siinä varmaan ehkä vaikuttavaa on se, että lähdetään niistä tavoitteista ensimmäisenä liikkeelle, jotka lapsen ja vanhempien mielestä olisi niitä ensimmäisiä askeleita, ja sitten voidaan mennä eteenpäin. Eli tavallaan tietenkin se avun ja tuen saaminen on myös tämän arvioinnin se viimesijainen tavoite. Ja vielä pieni mainos tältä William Madseniltä. Mä ihastuin tähän lauseeseen, että jotenkin tämä ajatus, että ennen kuin lähdetään tutkimaan ihmisten vaikeuksia, niin on ikään kuin tärkeää oppia tuntemaan heidät tällaisena kolmiulotteisina ihmisolentoina. Eli jotenkin, että tutustutaan ihan oikeasti ensin, että kuka sä oot ja mistä sä tuut. Ja vasta sitten lähdetään yhdessä tutkimaan sitä, että millainen se elämäntilanne on ja mikä siinä on ehkä sitten haastavaa ja sellaista tukea ja muutosapua tarvitsevaa, mutta että tällaisilla ajatuksilla nyt tämä esittely. Kiitos.